elätte maailmassa, jonka ympärillä on muurit. Muurit, joilla minä seison. Kuka vittu siellä muu seisoisi? Nappaa. Ohmo. Minulla on tehtävä ja virka. Teillä vain erinomaisuus olla tietämättä mitä minä tiedän. Te juotte ja rellestätte. Ja kaipaatte jonkun, jolle antaa viirtoja, osumia, jotka ovat minusta katsottuna täysin naurettavia. Siihen nähden missä olen. Käytätte sanoja netti-identiteetti, viikonloppupesä ja heikkolainen. Niin kuin niillä olisi jotain tekemistä reaalimaailman kanssa. Minulla ei ole aikaa selittää itseäni tämän enempää. Ellei teilläkään ole muuta lisättävää, niin turpa kiinni ja vittuu mun muurilta tai foorumilta. Sitä odotellessa. Ja kuka ikinä vittu siellä niitä nappeja painelee vihreä hunnun takaa? Niin mikä on, kun tervetulopäivä vaihtelee koko ajan? Varsinkin jos olen itse bannannut itseni. Niin turha teitä siellä enää räpeltää. Plukki varmaan säätää, kun selvis karrutatuu selletin suhteen. Tai jotain ikävää porukoittensa suhteesta. Vittu, että ootte naurettavia. Mutta taitaa sittenkin olla Lepani kyseessä. Tuo ruumishuoneen valo, jonka postaukset ovat jääneet yhtä hyvin elämään kuin Hessu Hermanni eleet ja ilmehdineet kuolemansa jälkeen. Kevyet mullat toki hänelle. Toki kiirehdin itsekin hieman. Vaan oli hyvä hetki Jarillekin todistaa, että olen aina oikeassa. Silloinkin kun olen väärässä. Koska mielipiteet on kuin paskasia perseitä. Jonkun täytyy ne pestä, ennen kuin saadaan vääpeli nuolemaan.